Siemsoft tekee henkilöstöresurssien suunnitteluohjelmia, eli meidän ohjelmilla lasketaan henkilöstötarvetta lähinnä palvelusektorilla ja hoivapalvelusektorilla. Eli hoivapalvelusektorillahan kustannusrakenne on niin, että noin 80% kustannuksista muodostuu henkilöstökustannuksista. Sen takia on olennaista laskea, että mikä on se henkilöstötarve ja paljonko se maksaa. No, Ovin kanssa ollaan pitkään tehty yhteistyötä ja mulla on hyviä kokemuksia, että esimerkiksi näitä erilaisia briefaustilaisuuksia, missä sitten käsitellään tämmöisille pienyrittäjille tärkeitä asioita, esimerkiksi pääomasijoittajien kanssa, kuinka neuvotellaan, muun muassa tämmöinen Launchpad-koulutuksen kävin täällä. Ja siitä mä olen erittäin tyytyväinen, että aina kun jotakin on sovittu, niin ne asiat on kanssa sitten pitänyt kutinsa. Ja aina ne tilaisuudet, mitä ne on järjestänyt, niin aina mä oon lähtenyt sieltä pois, että mä oon saanut pikkusen enemmän kuin mä oon lähtenyt hakemaan. Ja musta se on hyvä piirre. Mä voisin kuvitella, että ainakin itse kun toimii pienillä resursseilla, niin tämmöiset pk-yrittäjät ja pienyrittäjät niin hyötyy, koska se Ovi on tehnyt sen pohjatyö ja sitten kerännyt ne asiantuntijat ja samantyyppiset, rakentanut sitä verkostoa. Sitä verkostosta on hyötyä sitten pienyrityksille. Että monesti pienyrityksillä ei ole resursseja rakentaa semmoisia verkostoja, mitä sä niin sanotusti voi tulla valmiiseen pöytään, katettuun pöytään, kun tulee Ovin tilaisuuksiin, että sillä lailla mä sen näkisin.